Minkälaiseen tilaan laulumonologiesitys sopii? Esitys sopii sinne, mihin ne mahtuu yksi ihminen. Laulumonologi ei tarvi erikseen esiintymislavaa eikä äänentoistoa, koska ihmisääni on semmoinen, että se sopeutuu ympäristöönsä todella luonnollisella tavalla. Sellaisten perinteisten juhlatilojen lisäksi minä esiinnynkin tosi mielelläni esimerkiksi ihan tavallisissa olohuoneissa tai puutarhoissa tai luontokohteissa. Laulumonologi on yhden ihmisen kokoinen lauluesitys ja minä haluaisin tuoda sen lähelle ihmistä. Esityksen keskiössä on kaksi tärkeää asiaa, eli syvä kohtaava läsnäolo ja paljaana soivan ihmisäänen rikkaat ja lumoavat värit. Minkälaisessa tilassa sinä haluaisit kuulla laulua? Klikkaa tuosta videon alta linkkiä, josta pääset tutustumaan paremmin laulumonologeihin ja varaamaan esityksen omaan tilaisuuteesi.